Hello, ja nyt on uusi aamu ja mä en enää kuvannutkaan teille mitään, koska mä ajattelin, mä oikeasti haluan viettää aikaa mun kaverin kanssa ja mun serkun kanssa. Ja se olikin pikavisiitti mun serkulla, koska sit pitikin lähteä, aika meni jotenkin niin nopeasti. Sitten mä näin kaveria, hän tuli hakemaan mut ja käytiin syömässä. Söin burgerin ja odotin jotain wow-elämystä. En valitettavasti saanut, mutta se oli silleen ihan kiva paikka. Alkuun ajateltiin, että me edes päästä sinne sisälle, kun siellä on yleensä siis ihan jäätävä jono ulkona, mutta me saatiin vikapöytä. Niin se oli kiva, se on semmonen yhden räppärin semmonen, mun mielestä siellä on, se on enemmän semmonen ripsi-ravintola, mutta en ottanut ripsejä, mä maistoin kyllä mun kaverilta. Ne oli kyllä ihan sikahyviä, että olisi ehkä ollut parempi valinta kuin sitten se mun hamppari. Mutta muuten tosi kiva paikka. Ja sitten me käppäiltiin ihan sikapitkään ja he tuli saattaa mut tähän Hotlalle ja näin. Mutta eilen mä kävelin niin paljon, että mä kävelin yli 23 000 askelta. Että oli semmonen pikkasen aktiivinen päivä. Mutta sää oli illassa siis aivan kauhea, tai silloin kun mä lähdin mun serkulta, siis vettä tuli kuin ämpäristä, mä oon varmaan viimeksi nähnyt Balilla niin pahan sateen. Ja niin. Sitten se olikin tosi hyvä, kun me lähdettiin kävelemään sieltä Raflalta ja aurinko vähän paistaa ja oli ihan auringonlasku ja näin, mutta nyt mä lähden aamupalalle. Mä oon löytänyt ihan paikan, mihin mä meen. Se on semmonen perinteinen venäläinen ravintola, mutta sieltä saa tosi hyviä aamupaloja. Mä menen sinne, sitten mulla on 12. Mä menen käymään lääkärissä. Mä siis varasin tän jo aikoin sitten tämän ajan, koska mä haluan oikeasti tsekkaa, että mulla on pitkän kisakauden jälkeen kaikki arvot kunnossa. Ja siis mä oon käynyt verikokeissahan, mä kävin jo Suomessa ja Armeniassa. Niin mulla on kaikki tulokset, hän on jo tsekannut ne. Niin hän sitten jutellaan vähän niistä, että onko kaikki hyvin ja tarviinko jotain vitskuja vai pitääkö mun jättää jotkut vitskut pois. Koska esimerkiksi, tälleen kun mä en ymmärrä mitään tuloksista, mutta mulla on tosi korkea magnesium, niin nyt mä oon ihan jättänyt esimerkiksi magnesiumia ottamatta. Niin katsotaan, että mitä se sanoo, että jätänkö sen kokonaan pois vai onko se ihan fine, että se on noin korkealla. Mutta tämmöistä ohjelmassa tänään, niin toivottavasti kaikki on hyvin ja toivottavasti käynti menee hyvin. Ja miksi mä menen täällä lääkäriin, niin koska hän on perehtynyt fitnessurheilijoihin. Ja Suomessa, kun ei kauhean helposti saa aikoja lääkäreille, tai jos saakin, niin ne ei välttämättä ole just mulle oikeita lääkäreitä. Et Suomessa ei oikeasti ole urheilulääkäreitä niin kuin ihan kauheasti. Ja ketä ne voi olla vaikka jonkun jalkapalloliigan jotain tämmöisiä urheilulääkäreitä, mutta sitten tietääkö ne fitneksestä. Niin. Se on kuitenkin niin eri asia kuin oikeasti ollaan dietillä ja kroppa on kovilla, niin hän osaa niin kuin katsoa oikein ne mun tulokset. Mut joo, sen jälkeen mä varmaan hengailen. Mulla on yksi kauppa, missä mä haluan käydä, missä mä en käynyt eilen. Siinä on vähän matkaa. Mä käyn siellä. Ja sitten mulla on yksi semmonen alue, missä mä en oo koskaan käynyt. Tai ehkä on lapsuudessa, mutta en oo tälleen aikuisiellä. Niin mä menen käymään siellä ja sieltä mä kuvailen. Siis siellä on aivan ihania. Se on mun mielestä semmonen. Siis siellä on joku semmonen lampi tai jotain. Mut siis siellä on tosi paljon kaikkia ravintoloita ja kahviloita. Ja joo, mä menen käymään sit siellä kiertelemässä, syömässä, katsomassa mitä siellä on. Ja mä menen varmaan illalla käymään myös taas salilla. Ja mulla on uusi ohjelma! Mä oon niin innoissaan, siis ihan sikakiva, koska nyt mä oon niin kauan veivannut tota samaa ohjelmaa. Niin nyt on ihan jotain uutta. Mutta niin, mä lähden kävelemään. Ja mä ajattelin, että mä oon ehkä niin hullu, että mä kävelen sinne lääkäriin. Siinä menee joku 50 minuuttia. Mutta se aamupalapaikka on niinku, no ehkä melkein puolesvälissä. Joo, hyvä. Palataan myöhemmin.
aamupala syöty. Täällä on taas aivan mieletön sää. Ihan sikalämmin. Ja tänään ei pitäisi sataa ollenkaan. Täällä mä käppäilen. Mulla on joku 40 minuuttia kävelymatkaa, mutta ei se haittaa. Ihan kivat maisemat ja ihana keli, niin kiva kävellä vaan ulkona. Määränpäätä ja oikeasti kun meni 22 minuuttia kävellä. Et mä en tiedä onko se navi vai onko mä niin nopea kävelee. Mut mä etin jonkun puiston, missä mä voin sitten hengailla. Tässä on 1,5 tuntia vielä. Ei se haittaa ihan sama. Siis täällä oli ihan niinku vieressä tämmönen tää joku naisten luostari. Mä oon kyllä pukeutunut kuin nunna. Mulla on kyllä olkapäät ja polvet peitettynä. Mulla ei ole mitään päähän laitettavaa. Katsotaan päästäänkö ne mut käymään tuolla. Tää on kyllä tosi hienoa. Selvittää, että miksi täällä on heinää lattialla. Ja siis kun mä tulin tuohon tiskille, mä halusin ostaa siis kynttilän. No kortti ei käynyt. Että joku QR-koodi vaan, mutta kun eihän mulla mitenkään korttia liitettynä mun kännykkää. Niin sain tämän ilmoitteeksi sanoiteltavaa. Mutta sit se oli silleen, että hyvää juhlapäivää. Sitten mä oon silleen, kiitos samoin. Mikä juhlapäivä? Pitää selvittää, koska siis täällä on ihan sikana jengiä täällä niin luostarin pihassa. Tää on tosi hienoa. Täällä on niin paljon kaikkia ikoneita. Tuolla on pyhävettä. Katoin, että mikäs päivä tänään on, mikä se juhlapäivä oli. Tänään on Pyhän Hengen päivä, eli tämmönen kristillinen juhla. Ja sit se oli hauska, kun mä rupesin lukea niin siitä päivästä. Ja sit siinä oli, että, niin kuin, että ennen vanhaa, niin tänä päivänä niin syötiin puuroa. Ja sitten syötiin tämmösiä pikkupiirakoita. Siis ajatelkaa mitä mä söin aamupalalla. Puuroa ja sitten semmosia pikkupiirakoita. Yksi oli joku liha ja toinen oli kana sieni. Ne oli semmosia niinku tän kokoisia.
ja puuron, kaurapuuron. Eli siis minä tiesin tästä näköjään jotenkin alitajuntaisesti. En ole koskaan kuullut tämmöisestä päivästä, mutta joo. Mulla on vielä ihan sikana aikaa. Mä myös laitoin sinne viestiin, että voiko mä tulla aikaisemmin, jos lääkäri vapautuu ja aiemmin ei ole vielä vastannut. Mut tuolla on ihan sikakiva pikku kahvila tuolla, missä on Terde. Mä varmaan menen siihen istuskelemaan. No siinä on kyllä hieno metris. Aika makea. Nyt mä kävin lääkärissä ja siis kaikki on kunnossa. Sanat ihan täydelliset verikokeet, ei mitään ongelmaa. Et ainoa mitä oli, niin B-vitskui pitää ottaa ja kaikki mistä mulla oli kysymyksiä, niin kaikki selvis ja ei mitään, siis kaikki tosi hyvin. Odotin jotain katastrofia, mutta ei. I'm very happy. En pilannut mun terveyttä fitneksellä 2 kaudella putkeen. Tosi kiva fiilis. Mä olin vähän silleen, mä osasin sulkea ton ajatuksen, että mä stressasin tätä käyntiä, mutta kaikki hyvin. Tää on ihan sikakiva alue. Mä nyt kävelen tonne kauppaan, mihin mä olin koko ajan menossa jo eilen. Tässä on tämmösiä ihan sikaihania kaikkia kahviloita. On tosi iso alue, jatkuu tonne. Mut joo. Mun pitää mennä tonne suuntaan ja olisiko joku 5 minuuttia mä kävelen, niin sit mä oon perillä ja sit mä menen syömään. Mulla on hirveä nälkä. Mä söin jonkun protsku tämmösen, se ei ollut patukka vaan semmonen keksi systeemisesti nyt vaan semmonen pistaasi totta kai. Ja niitähän mä ostin myös mukaan näitä samoja. Mä maistoin ekaa kertaa siellä Armeniassa samaa. Niin joo, nälkä olisi. Joo, eikä sinne kauppaan. Mä en oo kyllä kauheasti nyt kuvannut, koska mulla oli mennyt akku kamerassa ja mulla ei ollut missään vaiheessa semmoista hetkeä, että mä saisin ton lisäakun siihen yhdistettyä, koska siinä oli virtaa. Mutta siis mä oon nyt syönyt, mä en valitettavasti ei ollut vielä mennyt päälle toi mun kamera, niin mä en voinut kuvaa. Nyt se kävi hauska juttu. Siis mä oon aina TikTokissa nähnyt videoita, kun valokuvaajat tulee just tällä alueella, missä mä oon nyt. Ja tulee niinku nuorilta muijilta kysyä, että haluatteko te, että me otetaan kuvia niinku? Että voidaanko me ottaa kuvat teistä? Niin yksi siis nainen tuli multa äsken kysyä, sillä oli iso kamera ja sit se oli, että saaks hän ottaa kuvia? Ja sit mä olin, että no, mitä se maksaa? Ja sit sanoin, että jos sä tykkäät kuvista, että sä voit ite niinku oman fiiliksen mukaan niinku antaa jotain. Sitten mä olin silleen, että vitsi, että mulla ei oo edes niinku käteistä ja mä en asu Suomessa, niin mä en osaa tehdä niinku mitään vaikka korttisiirtoa tai mitään mobile-peitä ja tommosia täällä. Niin sit se oli ihan silleen, no hän voi tehdä se ihan ilmoitteeksi, että haluuks mä sen? Totta kai, kiitos. Ja vitsi, niistä tuli ihan sika hienoja kuvia. Siis ihan sairaan makeita. Ja sit se lähetti mulle Telegramissa äsken. Mut joo, mä kävin ostaa tosi kiva huppari. Mä voin näyttää sen myöhemmin, mä en viitti kaivaa sitä täällä. Mut joo, mä söin siis, se oli ihan sika hyvää semmoista lohta. Sit siinä oli niinku alla avokadoa ja sit se oli jotain semmoista niinku tomaattisalsa, jotain kastiketta. Sit mä otin ranut ja sit siihen kylkeen siinä oli niinku smetanaa, missä on mustaa kaviaaria. Oli kyllä ihan sika hyvää. Ja siis tää on niinku todella hieno ravintola, mä näytän nää kohta. Niin ei toi mun loppulasku, niin mä otin niinku noi, sit mä otin veden ja kokiksen. Ne oli 35 €. Mä näytän nää. Ja siis tää on niinku kallis alue. Tämmönen. Sika-kiva. Mun piti mennä alun perin toiseen raflaan, mutta sit tää tuli vastaan. Sitten mä ajattelin, että tää on ihan sika-kiva. Ihana sää siellä. Mut joo, mä en tiedä. Pitäisikö mä syödä vielä jotain hyvää jossain täällä ja sit mennä treenaamaan. Energiaa on jotenkin niin paljon, kun on oikeesti syönyt tosi hyvin ja
tulipa kiva fiilis, kun se nainen, joka otti musta kuvia, niin sit se oli ihan silleen, sä oot kyllä varmaan urheilija. Sitten mä olin silleen, että joo, näkyykö se? Sitten se on silleen, noin näkyy. Niin, ihan kiva fiilis. Mutta joo, mä oon jo maksanut laskun, mä juon vielä vähän vettä. Ja tuossa matkan varrella oli joku ihana semmonen ranskalainen kahvila, niin mä mietin, että jos siellä on jotain pientä herkkua, niin mä voisin ottaa sen ja juon kahvin. Koska mun mielestä aina jälkkärinkaan niin kuuluu vaan kahvia. Mä en pysty jotenkin syömään vaikka kahvua tai jotain herkkua, jos mä en saa kahvia. Oli kello mitä tahansa, kellohan on jo 6:30. Ja mun pitää kerkiä sinne salillekin. Mutta tää oli siis ihan mun hotellin lähellä. 15 minuuttia mä tähän maksimissaan kävelin. Tää alue. Ja tuolla on se vesilampi, mikä lie. Ja tässä on niinku pari tämmöstä katua. Tuossa menee niinku semmonen isompi katu. Niin siellä on siis vaan niin hienoja ravintoloita. Tää on vähän niinku tämmönen hienosto-alue täällä. Mä oon niin paljon nähnyt TikTokkeja täältä, niin mun oli ihan pakko kunnon TikTok-uhri. Niin, joo, mä kuvailen nyt, kun mulla vappuu, niin mä voin kuvaa sitä katua. Vitsi, tää on tää ihan sika iso puisto, mitä mä näytin sillä ekana päivänä, niin täällä on järkätty tämmöisiä kesäjuttuja. Siis tossa on jotain koulaa heittoa, tuolla oli, mikä toi mökkipeli on, niin siis tässä on kaikkia tämmösiä kesähummeleita. Tuolla oli padelkentät tehty. Ja sit tossa niinku toi on joku tommonen projekti, että siinä oli niinku kesä Moskovassa, niin sit on järkätty varmaan erilaisiin puistoihin eri tommosia ohjelmia ja toskin on jotain meininkiä. Eilenhän, niin oliks se eilen? Joo, täällä oli joku tämmönen joku 10 askeleen jotain, joku tämmönen skaba, eiku 10 siis 1000. Niin sai varmaan siis jonkun palkinnon, jos oli se 10 000 kävellyt. Tossa oli tuolla kauempana semmonen mesta, että ne latas jonkun appin ja sit kaikki niinku, no teinithän enemmän, niin ne pyöri siinä ympyrää, että ne saa se 10 tonnia täyteen. Itsehän olen saanut 23 eilen ja nyt oli jo 20 täynnä. Katsotaan sitten mitä tänään on. Sitten ihan illasta. Mä menen nyt vielä salille vaihtaa vaatteet ja sit mä lähden treenailemaan. Illalla kyllä ehkä pitäisi vielä tulla just johonkin tämmöiseen puistoon istuskelee. Tää on oikeasti ihan sikahieno. Tuollakin jotain kuulajuttuja ja sit ne on rakentanut tommosia. Tuolla on jotain aurinkotuolejakin. No tossa on peruspenkit. Mut siis tää on ihan, siis aivan valtava tää puisto. Mä oon kävellyt vaikka kuinka kauan jo täällä. Joo, ehkä mulla on vielä joku 5-10 minsaa hotlalle ja siitä mä menen kymille. Oli johonkin tämmöiselle salille, missä oli ilmainen kokeilta. Siis en ole ikinä ollut näin hienoa salia. Nyt on tosiaan mennyt jo melkein 2 viikkoa, kun mä tulin reissusta. Ja vitsi, mä en tiedä miten mä unohdin kuvaa sitten videon, lopetteluvideon tälle Moskovan reissulle. No, mä ajattelin, että mä kuvaan sen nyt, koska mähän muistin sen vasta sitten nyt äsken, kun mä siirsin videoita, että viimeisenä päivänä mä en oikein kuvannut mitään ja mä en ollut sit kuvannut viimeistä videoa, niin aivan ihana reissu, hirveän lyhyt. Viimeisenä päivänä mä en sit kuvannut oikein mitään, koska mä näin mun serkkua ja mä menin mummolle. Niin sit mä halusin viettää heidän kanssa aikaa. Mutta
ihmiset elää täysin normaalia elämää siellä. Siellä on kaupat täynnä tavaraa, ei ole mistään huolta, että siellä ei olisi mitään. Se on kumminkin niin iso maa, että he pystyvät tuottaa sitten kaiken itse. Ja kyllä mä joka kerta musta tuntuu, että kun siellä käy, niin oikeasti superpuhasta, iloisia ihmisiä, kaikkialla hyvää palvelua, tulee vaan aivan ihania ravintoloita uusia ja just se palvelu, siisteys, kaikki tämmönen, niin ihmiset elää ihan täysin normaalia elämää. Toivottavasti tämä video muuttaa jonkun näkemystä siitä, että siellä ihmiset elää karhujen kanssa ja kaupat on tyhjiä ja kaikki on niin köyhiä, niin ei kyllä ole. Mutta kiitos, kun katsoit videon. Toivottavasti tämä oli kiinnostava, koska monet ei ole käynyt Venäjällä ja ei tiedä millaista siellä on. Ja katsoo vaan uutisia, että siellä on tyhjää ja mitään ei ole. Niin toivottavasti tämä oli kiva video sulle. Kiitos.